Okei. Mut on susta kuva. Granaatit tuli hyödylliseksi. Okay. In troubled times, give your little girl the life that she deserves. Boarding and education free of charge. Okei, en mä mikään tästä vielä. No en mä mitään koodia painanut ees. Katsos, kuinka vaikeeta... Oi, aika vaikea häksätä. Okei. Okay. Tutkaillaas vähän sen ansataa siinä. Eikö mä... Ei mitään, usko pois vaan, ei ole jumala. Ikävässä teillekin on nyt... Dadadada, mikäs toi on? Oh. Vitsi. Täytyyks mun tommosen nämä kerätä? Ihan mielettömästi keräämistä. Miten, mikä tää on? Katso taas. Häksätäs tää vehje. Tari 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 tari. Kaikki vehkeet toimii tässä maailmassa vihreällä litkulla. Noin. Sitten tehdään muutama... Mitäs kaikki nää vaatii? Mä haluan noita. Ai vitsi, nyt mä en saa noita enää. Otellaan yksi tommonenkin. Yksi tommonen. Jeps, jeps, jeps. Tutkastetaan toi. Oliks siinä mitään muuta? Ei tuskin. Ja sit mennään tänne. Ai niin mä olin täällä jo, hitto. Hetkona, oliks mä täällä niinku kokonaan? Tutkiks mä kaikki paikat? Tutkin. Elikkä mennään... mennään noin... Vitsi, mä haluan häksätä ton. Oi vitsi, no. Mä voin noita tehdä kuitenkin niin paljon vielä, että... Ui rahaa. Tosta tommosii... Mitä mä tolla teen? Lockboxi. Eps, kaikkea kivaa löyty. Onks täällä mitään muuta? Ei kai. Ei, tosa on tietty... Ohohohohoi, 30 kutii. No he, sit siinä oli ensiapupaketti. Missä? Missä se oli? Hei! Ensiapupaketti oli. Tuolla. Yes. Okei. Elikkä mennään ylös. Ei kun... Tuliks mä tuolla käynyt? En minä tiedä. Mennään tänne. No heippa. Naputaan susta vähän. Ai siinä on tommonenkin. Okei, kokeillaan saaks mä tän häksätty. Se oli lähellä se. Minne se ponnistui jo alkuunsa. Noin. Nyt säästettiin vähän kaikkea. Okei. Kivasti poimiskellaan kamaa. Hei, tosa oli toimista. Mä ostin noita juttuja. Onks mä ollut täällä jo? Nam nam nam, se oli hyvä. Ja sekin oli hyvä. Maistui ihan hyvälle. Tää vie takas tonne. Okei. Okay. Susta ensin paketti. Loistavaa. Hei, ja taas löytyy... Käytetään suhun autohäksi. Noin. Yes. Sieltä löytyy granaatteekin, eli... Voi merkata, että Big Bossi on helpompi ottaa... Tai Big Bossiko? Big Boss, joo. Siis Big Daddy, seuraava Big Daddy, minkä mä löydän, niin voi olla mahdollista, että mulla riittää ammukset sen tappamiseen ilman, että noin, niin mun täytyy käydä ostaan jostain niinku kauppavehkeestä mitä. Okei, missä mä oon? Onks mä... Ah, tuolla on toi sinkovehe. Tää on siis tää paikka, joo. Selvä. Eli mun täytyy mennä tuonne ylöspäin, mutta tutkitaan nyt tää kokonaan
Mä oon ollut tässä. Okei, mennään ylöspäin. Toki on sen näköinen, että sinne voisi niinku mennä periaatteessa. Ui! Sitä löytyy lisää tota... Olis Eve-hyppä, mut mä en tarvi sitä. Hei, vitun ampparit! Vittu hei! Miten mä pääsen teistä eroon? Saatana. Olisiko tuo järkevä vastaus? Insect swarmi. Vitsi, mä en yhtään tiedä. Releases a swarm of stinging insects that attack multiple enemies. Miksei? Vaihdetaan se vaikka... Tatu Winterblasti pois ja pistetään toisiin. Unleash insects against groups of enemies. Attack lots of enemies at the same time. Evolve today! Well, how nice. How nice indeed. Haa, mulla on amppareita kädessä, hihihihi. Okei, tuolla olis geenipankkikin. Mitä mä nyt tein? Okei, mä luulen, että tähän kohtaan on hyvä pistää quick save. Voi Jeesus sentä, ei varmasti oo kiva paikka. Mä luulen, että toi savu pitää noin mehiläiset. Okei, tässä on joku aikarajakin. Klik, klik, klik. Mitä mun pitää tehdä? Aktivoida noita kennoi. Okei, pystyks mä käyttämään uudestaan samaa? Okei, pistän savuun sinne. Ampparit menee pois. Okei, katsotaas. Pitääks mun... Missä mä oon oikein? Tää onkin piru hyvä tää. Ampparipilvikyky. Ota sit vähän lisää. Loistava kyky, saakeli. Taitaa olla mun uusi lempi hyökkäyskyky tässä. Au! Noin. Kyllä olitte vittumaisia vihollisia. Nää ampparit teitä... Ampparit teitä paljon vahinkoa, mutta... Niinkun tällä yhdellä kertaa, mutta kyllä tekee niinkun... Niin... Eiks tää kuluta ollenkaan... Niinkun... Eveä multa. Ah, kuluttaa se.